Hei, Tivat yllätti minut täysin. Moni suomalainen ei edes tiedä koko kaupungista, mutta siellä odotti ylellisiä jahteja, palmurantoja ja tunnelmaa, jota voisi verrata jopa Monacoon. Silti kyseessä on pieni rantakaupunki Montenegrossa. Lensin Helsingistä suoraan Tivattiin. Sain ystävällistä palvelua matkallani. Jo lentokentällä hostelin omistaja nouti minut edulliseen hintaan, ei tarvinnut tinkiä taksien kanssa. Näyttävä Porto Montenegro täyttyi luksusveneistä, rantakahviloista ja viimeistellystä rantapulevardista. Vaikka Tivat näyttää ylelliseltä, siellä voi matkustaa myös edullisesti. Itse majoittauduin edullisesti hostellissa ja ehdin 2 päivässä nähdä kaupunkin tärkeimmät nähtävyydet rauhalliseen tahtiin. Tivat sopii erityisesti matkailijalle, joka haluaa rauhallista tunnelmaa, rantamaisemia ja hyvän tukikohdan Montenegron tutkimiseen. Moni jatkaa Tivatin jälkeen esimerkiksi Kotoriin tai Budvaan. Tivat ei ole ehkä suuri nähtävyyskaupunki, mutta juuri tunnelma tekee siitä kiinnostavan. Jos etsit hieman erilaisempaa Euroopan kohdetta, Tivat voi yllättää positiivisesti. Kirjoitin Tivatin matkasta tarkemman blogijutun kuvineen ja käytännön vinkkeineen. Löydät sen blogistani www.enemäneläkkeellä.fi. Linkki löytyy videon kuvauksesta.